Autokoski tuli viime vuonna Kekkeräin mukaan yhden kilpailun verran, joten toivottavasti tämä kaustuu enemmän vetoa alle ja siitä lähtee nyt Raitokari ensimmäisen maaliin 9.7.6.0 ja 10.9 puolesta Hautokosken eli peli on avattu ja Raitokari ei aivan jää 10 tuosta edellisestä parhaasta ja edelleen jatketaan sitten vanhojen pienien autojen parissa. Kimmo Priuska, Datsun Sami tuttuun tyyliin ja Pauli Kuki luottaa tähän BMW-hänsä. Priuska on laittanut kärjessä 9.002, vaan 2000 on päähän tykitti tuosta 9 alituksesta ja Kuki puolestaan 9.798. Tyylikäs veto 9134 tulee Kukille ja Priuska hölläilee sitten sinne 11 tämän vetonsa. Sitten jälleen siinä Bernismontussa Viljar Määsep antaa tuolle Virallikulle kyytiä, mikä tuolla Nissanissa takalistassa on ja Pauli Junttila puolestaan sitten Selikallaan tässä vieressä. 24-litrainen kone on Toyota Selikassa ja 3-litrainen turbo on puolestaan Määsepillä tuossa niissä kolmesta ne Zetaksen pellin alla. Ensimmäisessä lähdössään, ei ole viime vuonna. Viron mies ottaa siitä itselleen ajan. Ikävä kyllä jotain aikaa, sillä kellot eivät lähde liikkeelle hänellä. Ja nyt siitä sitten 15 sekuntia myöhemmin.